Moni tavallinen verbi on suomen puhekielessä vähän lyhyempi. Esimerkiksi olla on puhekielessä mä oon, sä oot, se on, eli hän on, me ollaan, te ootte ja ne on, eli he ovat. Kannattaa kanssa huomata, että se ja ne, eli kirjakielen hän ja he, on puhekielessä ihan samannäköiset. Mennä-verbi taipuu näin: mä meen, sä meet, se menee, me mennään, te meette, ne menee. Ja tulla-verbi mä tuun, sä tuut, se tulee, me tullaan, te tuutte ja ne tulee. Tarvita-verbillä on täällä Helsingin seudulla 2 eri vaihtoehtoa. Eli sä voit sanoa mä tartten tai mä tarviin, sä tarttet tai sä tarviit, se tarttee tai se tarvii, me tarvitaan, te tarttette tai te tarviitte ja ne tarttee tai ne tarvii. Eli se on taas samannäköinen kuin yksikön 3. persoona. Sen lisäksi sä voit kuulla esimerkiksi työpaikalla tai naapurissa, kuinka joku taivuttaa tätä tarvita-sanaa mä tarvitten, sä tarvittet, se tarvittee. Mutta se ei ole Helsingissä ihan tavallinen.